ilta ja Little Sopit nukkuvat ja sitten tulee tässä välissä aamu. Mennään juttelemaan. Ei jaksa syödä tänään alkuun. Lalalala. Muuten mennään tänään sinne mantereelle. Joo. Moikka babyt. Mitäs kuuluu? Mulla on iso muna. Eiks ookin? Noniin, mun pitää lopettaa. Moikka. Ja mä käyn nukkumaan. Hyvää yötä. Hei, mennäänkö kauppaan? Hyvä idea. Mennään vauva mukaan. Mennään, moikka! Moi. Muuten mennäänkö nyt sinne mantereelle, kun meidän piti mennä aikoja sitten. Mutta emmehän tiedä tästä paikasta, kun vasta muutimme tänne. Niin, mennään nyt sinne mantereelle. Hei, tule jo, mennään jo. Tuu jo. Mennään. Tuut sä vai et? Tulen. Me ollaan koko aika lähempänä ja lähempänä. Niin ollaan. Mennään. Ja. Me ollaan ihan just perillä. Kato nyt kuinka ihanaa siellä on. Kalastajakin on jossain. No on ehkä tuon talon sisällä. Mennään jo. Joo. Tämä on kyllä ihana paikka. Niin on. Hei, tuolla on tuo vuori. Mennään jo. Ota kiinni. Ui. Hei, Epä, sulla on siivet. Heippa. En ole mukana. En mäkään. Mennään jo. Jaiha. Tuja. Jaa. Ärsyttävää. Keitä te olette ja mitä te teette tällä portilla? Kertokaa syy. Pikapalaveri. Me tultiin tänne, että haluamme nähdä kaupungin. Niin, et pääse hevillä. Ehkä. Ui. Mennään. Toivottavasti se hullu ei ole taas täällä. Niin just. Stop. Jos teitä ei ole valittu, niin ette pääse tästä ohi. Miten ihmeen valittuja? Ei kuulu teille. Minä olen valittu. Yksi valittu. Mutta aina jossain elokuvissa on 2 valittua ja ne saattaa olla me. Niin. Mutta onko teillä taikaruusut? On. Niin just. Näyttäkää ne. Okei. Oho, anteeksi. Tässä. Niin mullakin on. Katsokaa. Tossa. Jossain satukirjassa se on kyllä aina pinkki. Ja sinua on vain yksi. Siinä virheet on sussa. Näin jos pääsette. Tätä ei tarvita. Näin. Laitetaan nämä taskuun. Okei. Teidän pitää
päästä tästä viivasta ohitse. Helppoahan se oli. Ei tästä viivasta, vaan tuosta viivasta. Minä koitan. Minkä ensin? Tee koodi. Siinä lehdessä oli jotain näppäimiä. Niin oli. Koitetaan. No niin. Missä? Ei kun tarvitaan koodi. Niin. Jos etsitään se mun lähti. No. Otetaan meidänkin lähti. Joo. Mun koodissa lukee 0055. Se on oikein. Koitetaan 0055. Joko 0055. Astu sisään. Ai! Ai! Mä en pääse. Mitä tässä? Mitä hemmettiä tässä nyt on? Eikun, mitä hemua tässä nyt on? Miksi mä näen hemmettiä? Vaikka sitä ei saa sanoa täällä. Just ja. Mä lähden lehden mukana. Eikun, en lähde. Mutta heti lehden pois, kun se oli ihan väärä. Hei, pihalla sataa. Nopeasti ennen kuin täälläkin alkaa satamaan. Tässä on 3355. 3355. Oh. Näin. Astu sisään. Helppoahan se oli. Mullakin on sama 3355. 3355. Astu sisään. Noin. Tuu säkin. 3355. Au! Mikä tässä on edessä? Mä en pääse. Hei, lehdet jäi. Mähän sunkin. Mä en pääse.